Ja tässä kielen perinjohto Oskari Jaakonaho, Heikki Kokkonen. Ja tässä kilannulla nyt aloittaa yksi Petteri Savelainen. Ja Savelainen lyö kakkospesää kohti ja tällä täytetään ykköspesän. Kaksi, Riku Kyllönen. Savelaisesta kakkospesän ensimmäinen palo Kyllönen ykköselle, kolme, Eliel Koskela. Kakkospesään toinen palo, koska ykköspesään lyödään neljä, Arturi Paavola. Väärä vedetään esillä, Koskela karkaa kakkospesään. Paavolan kokki ei nouse ykköspesään, kolmas palo. Ja kymmenen lyönnit aloittaa yksi, Emil Salminen. Keskisaumasta lyö Salminen ja täyttää ykköspesän, kaksi, Iivari Vihanto. Vihanto löi lyhyen, siitä kuitenkin poltetaan ykköspesään, kärki kakkoselle, lyömään kolme, Petteri Timonen. Timosesta Haavat, neljä, Aleksanteri Vuotari. Vuotarin luvut riittää.
Luotari täyttää lyhyellä ykköspesän. Ykköskolmas tilanne lyödään jokeri 12, Jere Inola. Ja pientä sekaannosta tulee nyt Sotkamon Jymyn sisäpeliin ykköspesään toinen palo. Ja Inolan viimeinen karkaa leveäksi hänestä kolmas palo. Pesäkiilöinnöinnit aloittaa 10 Henrik Leskelä, Emisrat Oy, Haapajärvi. Leskelältä hyvä lyönti kakkospesää kohti ja tällä ykköspesään. Ykköstilanteeseen lyömään 5 Arttu Jylli. Leskelässä kakkospesään ensimmäinen palo Jyri Ykköselle lyömään 6 Rami Kyllönen Kärsämäen kunta. Etukenttään jää vaihtoehto yritys kakkospesään toinen palo Kyllönen Ykköselle 7 Elias Kippola. Kippolan luvut on hyvä, sillä kärki kakkospesään. Kahdeksan Antti Laukkanen, Raakaporouspalvelu VTT, Pyhäjärvi. Ja tästä vaihtotilanteesta kolmas palo. Jymyn lyönnit aloittaa jokeri 12, Jero Inola. Inolalle vapaa taivaalla, 5 Jere Heikkinen. Heikkiseltä välilyönti kakkoskopparin eteen tällä Inola kakkoskesään. Heikkinen lyö kakkossaumasta ykköskolmas tilanne. 6 Mikkelse Svenski.
kirjoitetaan, että tuplahaa vai ykköspesältä pystytään ottamaan. Ja tämäkin kohti pudotetaan pesät täyteen. Lyömään jokeri 10, Aapo Tormanen. Ja viimeinen on koppi, joten kenttä tyhjenee haavoihin. Ja nyt tyhjän kenttään pyrkii 7 Samuel Huotari. Huotarista Haava, 8 Kasperi Vehkaoja. Vehkaojassa Haava, 9 Aatu Vuorinen. Väärää vedotaan, mutta lautaseen osuu. Vuorisen viimeinen on lauton. Hänestä ensimmäinen palo, 1 Emil Salminen. Salminen täyttää ykköspesän, 2 Iivari Vihanto. Loistavasti on Kyllönen lyhyttä perässä. Polttoheitossa pallo kuitenkin tippuu, etupesät on siis täynnä, 3 Petteri Timonen. Ja Rami Kyllönen tekee toisen pallon 3 pesään. Timonen haavoittuu, 4 Aleksanteri Huotari. Hei, hei.
Puotarissa Haavat, jokeri 11, Joni Heikkinen. Heikkinen on tilanteessa viimeinen lyöjä, jolla ei kahta juoksua tule. Kotikesään kolmas palo. Loistavasti kiertää Aution kustari täällä ykköskesään. Yksi. Petteri Savelainen, kuljetusveden oja, Kalo Juki. Kakkospesään autiosta ensimmäinen palo. Savelainen täyttää ykköspesään lyötään 2. Joku 10 Haaperven fysioterapia. Ja jälleen lyhyestä tehdään tuhoja ja kakkospesään toinen palo. Kyllönen ykköselle 3 Eliel Koskela. Etupesiltä haavattuinen kenttään pyrkii 4 Arturi Paavola Oy Kati AB Kalajoki. Paavolasta Haava, Joker 10, Henrik Leskelä, Enistrap Oy Haapajärvi. Leskelälle vapaapäivällä 5 Arttu Jylli. Ja hiukan ottaa Rätylästäkin moketta. Täällä siis etupesä täynnä. Uusi Rami Kymmenen Kärsämäen kunta. Ykköskoulun tilanne. Ja tämä koppi ei kelpaa, pesät on täynnä. Kahden palon ajolähtö ja sitä tulee purkamaan 7 Elia Kippola. Lyhyellä yrittään kotiin, mutta kolmas palo. Jokeri 12, Jero Inola.
Pekka Haavat, 5 Jere Heikkinen. Heikkisestä Haavat, 6 Mikke Zetsmenski. Zetsmenski täyttää ykköspesän, 7 Samuel Huokari. Tuote selvittää vaihtotilanteen ja etupesät on täynnä, 8 Kasperi Vehkaoja. Ja autio tekee välipaljon katkaspesään. Ykköskolmas tilanne 9 Aatu Vuorinen. Pesät on täynnä, yhdenpallon ajolähtö ja sitä purkamaan joker 10 Aapo Korhonen. Koskela tekee kotipesään toisen palon. Korhosesta kolmas palo ykköspesään. Tasaista on, ja voisiko sanoa jopa kylmyydestä johtuen hiukan nihkeäkin, mutta pesäkillä tulee 4. vuoroparin aloittavalle. Ja luonnit aloittaa 7 Elias Kippola.
Kippolasta Haava, 8 Antti Laukkanen, valtakorvauspalvelu VPP Pyhäjärvi. Laukkasesta Haava, 9 Santeri Autio, Eiji Rengas ja varaosa Haapajärvi. Autiolle vapaa-päivä, 1 Petteri Satalainen, kuljetus veden oja Kalajoki. Polttoyritys menee hiukan ylös. Ja toimista sieltä yritetään paloa, sekin menee yli. Ja tällä harhalla autio tuo pesäkiilojen avausjuoksun. Ja samassa siellä on kärjen takana Savelainen kiertänyt jo kolmospesään saakka. Kaksi Riku Kyllönen, Haapärven fysioterapia ja kolmas tilanne. Kyllösen välilyönnillä ykkös kolmas tilanne. Aikalisä pesää kiilat. Ja juonet on pelattu. Ykkös kolmas tilanne, 3 Eliel Koskela. Lyhyt oli aivan liian lyhyt, joten ykköspesään ja kotipesään palot. Kakkostilanne lyömään 4, Arturi Paavola, Oy, Kati, AB, Kalajoki. Paavola täyttää ykköspesän etutilannetta selvittämään 5 Arttu Junni. Hyvän näköinen sippi Junnilta. Ja kärki kolmospesään. Ja varmuudella nousee Jyllin koppi, joka pudotetaan. Pesät on täynnä 2 paloa, ajolähtö, ja sitä tulee purkamaan 6 Rami Kyllönen, Kärsänäin kunta.
mallista lyöntiä tarjoilee Kyllönen, se on kuitenkin niukasti laitanut. Tällainen on lyöntiin, mutta niin on ulkopelisuorituskin kotipesään kolmas palo. Pesäkiivä sai viimeisessä sisävuorossaan yhden juoksun tehtyä ja sitten lähdetään katsomaan Jymyn vastaus siihen. Ja Jymy tulee aloittamaan taka-ajoa ja se taka-ajo lähtee numerosta 1, Emil Salminen. 5 ja 10. Pussin pohjalle on Salminen ja sillä ykköspesään 2 Iivari Vihanto. Hyvin tulee vastaan kakkoskoppari, mutta viime hetkellä pallo tipahtaa etupesä täynnä 3 Petteri Timonen. Hyvä Koskelalle jää käsiin tämän lyönti 3 pesään ensimmäinen palo. Timonen täyttää ykköspesän etutilannetta selvittämään 4 Aleksanteri Vuotari. Ykköspesälle otetaan 2. palo. Takapesä täynnä 5 Jere Heikkinen. Korjaan Aapo Korhonen. Tuletetaan pesä täynnä 2 palon ajolähtöä purkamaan jokeri 5 Jere Heikkinen. Heikkinen lyö, Vihanto tuo tasoitusjuoksun. Ja kärkeä 2 palan tilanteessa viedään ykköskolmostilanne. Kuratetaan pesät jälleen tänne. Ja nyt 2 palon ajo lähtöä purkaa jokeri 11, Joni Heikkinen. Thank you.
Ja tällä juoksulla sotkamo vie toisen ja ensimmäisen jakson 1-2. Ja loistavan sadalaisen polkku tähän tilanteeseen ja ykköstetään Saulisesta ensimmäinen palo, 2 Iivari Vihanto. Ihan tämmöistä pallon kaikkeuksiin menestä haavat 3 Petteri Timonen. Timonen lyö etumiehen ylitse ja täyttää ykköspesän 4 Aleksanteri Vuotari. Ja Vuotari ohittaa etukentän. Ja polttoyrityksestä harha heitto takapesä tänne. 5 Aapo Korhonen. Korhosesta haavat, 6 Mikke Tsetsmenski. Ykköspesään haavat. Takatilanteessa jatketaan 7 Samuel Vuotari. Vuotari täyttää ykköspesän, 1 palon avelähtö ja sitä purkamaan Jokeri 5 Jere Heikkinen. Savelainen tekee kotipesään toisen palon. Pesät jälleen täynnä Jokeri 11, Joni Heikkinen.
Ja kenttä tungenee haavoihin, tungeen kenttään pyrkii 8 kasterivehkoja. Vehkaojasta haavat 9 Aatu Vuorinen. Vuorinen ykköspesään, Luonaan Jokeri 12, Jero Inola. Ja Inola on tilanteessa viimeinen lyöjä. Tällä lyönnillä Vuorinen kakkospesään. Ja Vuorinen siirretään kolmospesään. Varmasti suorittaa Savelainen ja tekee kotipesään kolmannen palon. Ja pesäkin on lyönnit aloittaa yksi Petteri Savelainen, kuljetusveden oja Kalajoki. Ja sopivasti kiertää Savelaisen puhtari ja sillä ykköspesään kaksi Riku Kurvenen Haaperven fysioterapia. Etukenttään jää vaihtolyöntiyritys Savelaisesta ensimmäinen palo. Kurvenen täyttää ykkösen 3 Eliel Koskela. Ja nyt on hiukan tuuriakin matkassa. Etukäsä täynnä 4 Arturi Paavola, Oulu Kati AB Kalajoki. Ja Paavolalta hyvä luvut kakkosrajaan, ykkös-kolmos tilanne. Ja sitten pitkää näkyä rajaan, sillä pesät täyteen. Yhden palon ajanastö ja sitä purkaa 5 Arttu Jylli. Vehkaoja irrottaa kolmospesältä etenijän kotipesään toinen palo. Ja Jyrin ruut ja nopeus riittää. Pesät täynnä 2 palolla ajolähtöä purkaa 6 Rami Kyllönen Kärsämäen kunta.
toivottavasti tulee sitä vaarallista lyöntiä koppari vastaan. Kotipesään haava. Hyvä etukenttä toimii jälleen tuhoisasti. Kakkospesään kolmas palo. Viimeinen lyönti aloittaa yksi Emil Salminen. Salmisesta haava kaksi Iivari Vihanto. Vihanto vuorostaan pyrkii kentälle lyhyellä ja sen myös tekee kolme Petteri Timonen. Timosen lyhyellä etupesä pongan, neljä Aleksanteri Huotari. Hyvin lyö Huotari kolmospesän päältä, mutta hyvin on myös mukana koppari. Ja Huotari lyö määrämittaisen pesät täynnä, paloton Anjolahto ja sitä purkaa viisi Jere Heikkinen. Ja tämä pussari tuottaa tulosta. Ilmyn toisen jakson avausjuoksu. Pesät jälleen täynnä. Palotan ajolähtöstä purkaa jokeri 10 Aapo Korhonen. Ja Antti Lauttanen hakee tämän lyönnin kotiksi. Kenttä tuhenee haavoihin. Lyödään kuusi Likke Tsemenski. Tsemenski näyttää ykköspesän. Lyödään 7 Samuel Huotari. Etupesät tänne, 8 Kasperi Vehkaoja. Thank you.
sehän tekee autio ensimmäisen palon etukäsä täynnä Jokeri 12, Jero Inola. Ja tämä myöhemmin niin poimii kopiksi autioon. Ja kenttä tuhjeneen haavoihin. Tuhjen kenttään pyrkii yhdessään Aatu Huominen. Ykköspesään Jokeri 11, Joni Heikkinen. Ja hän on tilanteessa viimeinen lyöjä, jollei kahta juoksua sinne. Vuorisesta kakkospesään toinen palo. Ja tähän päättyy pesäkiilön lyöntiläkkeen numero 7, Elias Kippola. Ja hänestä haavat 7, Elias Kippola. Kippolasta haavat 8, Antti Laukkanen, Valtaporauspalvelu, VTT, Pyhäjärvi. Autio ei niiden asia varaa osa Haapajärvi. Laukkasesta kakkospesään haavat. Autio haaveltuu. Yksi Petteri Savalainen, kuljetusveden oja Kalajoki. Savalaiselle vapaa-taitaus 2, Erikku Kyllönen, Haaperven fysioterapia.
Hyvä on kyllä sen koukku sillä kärki katson pesään. Tulemaan 3 eli Koskela. Arturi Paavola, Oy, Kati, AB, Kalajoki. Paavolalle vapaa-taivaus. 5, Arttu Julli. Juuri haavoittuu, Jokeri 12, Niilo Isoheronen. Isoherranen täyttää ykköspesän. Jokeri 11, Kasper Hippola. Hyvä Kasper käyttää hyvää vaturin asetta. Kottoon etuisessa täynnä Jokeri 10, Henrik Leskelä, Eviskraf Oy, Haapajärvi. Isoherrasesta haavat. Ja tässä tilanteessa reukkia lähtöä on pakko yrittää, kun kotikesään asti olisi pitänyt tulla. Siitä kuitenkin tehtiin kärpänen kakkospesään kolmas palo. Ja kärjestä lähtee Jumaluomit, Emil Salminen. Salminen haavoittuu, 2, Iivari Vihanto. Vihanto lyö kolmustopparin eteen hyvän lyönnin ja lähtee etenemään 3 Petteri Timonen. Lyhyellä vie jymy kärkeä kakkospesään. Välilyönnillä etenee Timonen ykköspesään etutilannetta selvittämään 4 Aleksanteri Huotari.
tämän lyönnin nappaa eri sopra ja tekee kolmospesään ensimmäisen palon. Tuotain luonti kantaa katsotaan, josta haavat viisi Jere Heikkinen. Joker 12 Jero Inola. Inolassa haavat, viisi Jere Heikkinen. Heikkinen täyttää ykköspesän etutilanne ja sitä selvittämään jokeri 11 Joni Heikkinen. Kakkosarjan lyönnillä Heikkinen siirtää kärpään. Heikkisen luonti ei pysy kentässä, hänet toinen palo. Jokeri 10 Aapo Korhonen. Loistavasti toimii Petteri Savelaisen käsi kotipesään kolmas palo. Ja pesäkilön luonnit aloittaa jokeri 12 Niilo Isoheronen. Isoherrasen viimeinen jää kotipesään laittomaksi hänestä ensimmäinen palo. Kuusi Rani Kyllönen Kärsämäen kunta. Kulliselle vapaa-taivaalle 7 Elias Kippola. Kulloisesta kakkospesään toinen palo. Kippolalle vapaa taivaalle 8 Antti Laukkanen vaakaporauspalvelu VTP Pyhäjärvi. Etukäsiltä haavat, jokeri 11, Faster Kippola. Thank you.
Kippolassa ykkösesään kolmas talo. Siirrytään toisen jakson viimeiseen vuoroparin aloittamaan. Ja jymmenlyönnit aloittaa uusi Mikke Zetsmenski. Seitsemänkistä Haava. Seitsemän Samuel Huotari. Huotarista Haava. Kahdeksan Kasteri Vehkaloja. Vehkaloista Haava, 9 Aatu Vuorinen. Vuorisesta Haava, 1 Joni Heikkinen. Heikkisestä Haava, 2 Iivari Vihanto. Ja loistavasti on tuollainen luvusta perässä. Ykköspesään ensimmäinen palo, 3 Petteri Timonen. Ja sieltä tulee autio esiin ja tekee ykköspesään toisen palon. 4 Aleksanteri Huotari. Kuotarista Haava, 5 Jere Jaha, 12 Jero Inola. Inolasta Haava, Jokeri 10, Aapo Korhonen. Korhonen ykköspesään,
5, Jere Heikkinen. Ja Petteri Sadalainen tekee kakkospesään kolmannen palo. 7 ja 11 vaihtavat paikkaa. Eli kippuvat keskenään. 5 ja 12. Eli numeroksi 5 tulee Niko Isoherranen. Ja numeroksi 12 Arttu Jylli. Ja pesäkiilojen taka-ajo lähtee numerosta 9 Santeri Autio, Eiji Rengas ja varaosa Haapajärvi. Viimeisellä aution koksi nousee ja hänet saavat 1 Petteri Sadalainen kulutusveden oja Kalajoki. Kalevaiselle vapaapäivä 2 Riku Kullinen Haaperven fysioterapia. Sadalaisesta kakkospesään ensimmäinen palo Kullinen ykköselle 3 Eliel Koskela. Koskelan luvut kakkosrajaan puree. Koskelasta haavat kakkostilanteeseen lyömään. 4 Arturi Paavola Oy Kati AB Kalajoki. Mainio lyönti Paavolalta, sillä varmasti ykköspesään etutilanne ja sitä selvittämään. Jokeri 7 Elias Kippola. Kolmospesään toinen palo, etupesä täynnä. Jokeri 5 Arttu Jylli. Mainioin Jyllin lyhyt kakkosrajaan, sillä kärki toimistosään. Koppi otetaan pois etupesiltä haavat kolmostilanteeseen lyömään 5 Niilo Isoherranen.
Esa Heräsestä Haava, Jokeri 10 Henrik Leikkelä, Emiskraft Oy, Haavajärvi. Ja hienosti täyttää leikkeellä ykköspesän ykköskoulutus Filament, 6 Ramin Pihonen kärsimään kunta. Etukäsiltä Haava. Seitsemän Kasper Kippola. Kippolasta ykköstä sään kolmas talo. Näin ollen ottelu on päättynyt 32-0 voittoon.